Tämän päivän resepti, kukkakaaliwingsit. Hyvä tollanen sormisyötävä. Lähdetään liikkeelle taikinasta, mikä tehdään noille kukkakaaleille. Eli mulla on tässä kulhossa desi vehnäjauhoa, vähän kuivamausteita jengiä. Täällä oli cayenne, kolmansi sinappijauhetta, paprikajauhetta tai savupaprikaa, valkosipulijauhetta, voilà, Maldonin savusuolaa, tämä pieni sokeri. Sitten täältä löytyy vettä, semmonen 1,5 desiä. Eli tästä tehdään niinku tällainen aika tiukka tahna. Laitetaan tosta vähän buffalo tabaskoa. Noin. Tässä on meidän taikina. Näyttää niinku kutakuinkin siltä miltä pitää. Sitten otetaan seuraavaksi käsittelyyn tää kukkakaali. Ja tässä oikeastaan niin kuin se ydinjuttu on leikata tästä semmosia, ehkä sanotaan nyt niin kuin wingsin kokoisia paloja. Se on vähän niin kuin se idea. Tästä tulee aika hyvä setti yhdestä kukkakaalista isommallekin porukalla. Laitetaan kukkakaalit vielä kulhoon, valutellaan toi soosi päälle ja sitten taas niin kuin siivilöidään ylimääräiset pois. Tämä oli just sellainen määrä, että tätä ei tarvitse enää niin kuin siivillä läpi valutella. Ja sitten mallaillaan tänne uunipellille. Noin. Sitten laitetaan kukikset uuniin. Suunnilleen semmoinen 225. Se on aika kova. Suunnilleen 15-20 minuuttia. Ja sitten hetki ennen kuin ne on valmiita, niin avataan uuniluukku. Vähän öljyä ja vähän buffalo tabaskoa mukaan, niin saadaan vielä semmonen niinku viimeinen pinta näihin, mutta nämä menee nyt uuniin. Meillä on kukikset nyt uunissa ja siirrytään tekemään dippi. Tää on siis ihan klassinen tällainen wingsi dippi. Tässä on vähän kermaviiliä, paketillinen. Sitten on sinihomejuustoa. Lisätään sinne vielä vähän happoja, vähän sitruunaa. Tabasco original, ei liikaa. Vähän Maldonia ja tietysti Sitten lähdetään ajelemaan. Yes. Siinä meillä olisi dippi valmiina. Täällä oli vähän varsiselleriä vielä. Tehdään tosta muutamat dippiveget vielä. Meillä tuli kukkikset nyt uunista. Näyttää erittäin hyvältä. Siinä on kiva karamellisointi. Lähdetään kasailemaan. Vielä tällainen pieni pintakäsittely buffalo tabaskolla. Tässä on meidän kukkakaali wingsit, sinihomejuusto, kermaviilikastike tai dippi, varsiselleri, vähän raikkautta. Pitäähän tämä annos aateloida ansaitsemalla juomalla. Meillä löytyy aivan loistava klassikko Steiningerin Riesling. Aina varma valinta. Täällä on kiva hapokkuutta, sitruksisuutta. Toimii erittäin hyvin. Mä voisin jäädä nauttimaan näitä tänne. Käykää tsekkaa reseptit helpostimaukkaampaa.fi ja kokeilkaa itse. Nauttikaa ruoanlaitosta ja elämä on ihanaa.